Et jäykkähän se on, niin kuin se olisi nielassu jonkun rautakangen, mutta ei. Mutta ihan puhas. Kaikki jalat. Ei tietenkään. Helvetin hyvä käyntisellä. Joo, noi suikun takajalat estää sen laukkaamisen, että sen täytyy niin kun pystyä ravissa ensin tulemaan takaisin ja menee niin kun eteen ja taakse, että noi takajalat saa niin kun kantovoimaa eikä työntövoimaa. Niissä on hirvittävä työntövoima, mutta niissä ei ole kantovoimaa ollenkaan. Sitten se pystyy laukkaamaan. Hyvä. Vai ei mukaan ravaa? Kyllä se yllättävän hyvin se pystyy menemään hitaasti. Joo, hieno tyttö. Se on yksin maneesissa ja se menee noin hyvin. Hyvä. Hengityksellä käytiin.